guys! Moro. Hello? Moi. Hello? Hello. Juulu pelaillaan tällä sienimaailmassa ja täällä on admin paikalla. Admin. Admin. Ja tänne muut just. Tässä on tänään vaan säältä tällaista linnaa, mutta ei tää mikään hieno. Täällä on kasvatuvana tornia. Ja saatiin linna takas. Vihdoin. Eikö Eetu? Jeffajat sai bändit. Jep. Jeffajat sai bändit. Me hakkaa vähän. Oisko sun ruokaa? Täällä ne on tästä sisältäpäin esittelyssäkin. Enää vaan syödään. Täällä chestissä on ruokaa. Pitäisikö vaan hakea? Joo, pitäis. Tällainen on tää alapaikka tää. Mä tarviin vaan tänne puolelle esitellä, koska nämä molemmat on samanlaisia nämä tornit. Tällainen on tältä ylhäältä tää tornipaikka ja toinen on samanlainen. Täällä on tää alakerta. Kanafarmi tässä. Tässä vähän istuttaa uusia. Jep. Ja sitten täällä on tää, mitä ei oikein toimi, ja sitten tuolla on maini. Kyllä. Mä menen vähän mainaa. Tää on nyt niinku meidän orja. Niin. Sitten täällä on tän yhden... Tuukko auttaa, että mua blogin sisällä jumiksi. Minäpä tuun. Tää mainis. Mä pystyn liikkua. Mä pystyn, ei tarvitko. Onks sulla on Efficiency 2 siinä? 1. Mulla on 2. Mulla on 1, koska mä en saanut 2 XP:llä muuta. Oispa 30 leveliä pitäis saada. Jep. Pistä kuulokkeet perään. Nyt on kone. Ei nyt oo. Nyt on kuulokkeet taas. Kannattaa tulla tänne pelaamaan. On hyvä servu. Hyvä henkilökunta. Kaikki on. Mm. Linksa ainakin osaa hommassa. Joo. Tästä kun lähtee kaivamaan, niin pitäisi tulla timantteja vastaan. Ironi. Pitäis saada omenia vaan. Ei. Tällähän on ihan hyvä kapa. Kellä? Tällä. Täällä on farmi. Täällä on XP. On siellä tuolla supervi. Mulla on parempi. Arvaa mikä täällä on. Täällä on tää spider spawneri. Öivä kuoli tänne.
Pitkää suoraan, pitkää suoraan, pitkää suoraan. Ruokakauppa. Ei kyllä kuole, mutta taas ruokaa. Täällä servulla ei ole vielä 1.9, vaan on 1.8.9. Mut ensi viikolla pitäisi tulla 1.9. Niin. Ui, laavaa. Aluspaikka, mitä ei ole tutkittu. Nälkä. Älä oo, et oo ainoa. Pitää saada ruokaa vasta kohta. Teetkö niitä potia näitä? Kun löytyis omenia. Se pystyis. Omenilla. Mutta ootko varmaan näyttänyt se kuva? Joo, kuva. Hyvä homma. Joo, meni jo 6 minuuttia. Mä en kuvannut. Koska mitä järkeä. Sitten kun ollaan mennyt aika, niin sitten sanot. Vai? Mm-hmm. Niin. Kai se on. Kultaa. Vaikka sillä ei tee mitään paljon, mutta kulta-omenia pystyy tehdä. Toivot hyödyntää paikkaa. Täällä on lapis lasulia. Ai sä et mukaan. Etu. Aika loppuu 50 sekunnin päästä. Mä löysin Mineshaftin. Mä aloitan ainakin nyt. Juu, aloita. Mulla on vielä 15 sekkaa. Mulla on 15 sekkaa vielä. Juu. Älä hakea niitä siemeniä.